Keskitys etualueelle, sinne haetaan puskupaikkaa. Lyhyenä kulma pelataan, Ortiz. Keskitys ja se uppoaa takanurkkaan, ei saa osumaan nähdäkseni tuossa keskellä kukaan ja Arne Ortiz on maalintekijä. Vai osuuko se sitten sinne jonkun Atletico Madrid-pelaajan hiuksiin? En tiedä onko tässä pallossa samanlaisia sensoreita mitä oli MM-kisapalloissa, mutta yhtä kaikki Atletico Madrid siirtyy 5 minuutilla johtoon tässä kamppailussa. 1-0 vierasjohto espanjalaisille ja kyllä se taitaa. Mason Mount, Mountin keskitys, se tulee taka-alueelle, sieltä pääsee Luke Shaw mättämään ja Jan Oblak ottaa toistaiseksi hienoimman torjunnan tässä ottelussa. Taitaa olla ylipäätään ensimmäinen torjunta tuon Andre Santosin reilu 55 miljoonan euron siirron sisäänpäin Chelseasta. Tästä vapaapotku Unitedille, palataan siirtoikkuna-asioihin tovin kuluttua kun Bryan Mbeumo kentä. Mountko se on? Ei ole vaan Amad Diallo, joka lähtee laukomaan sieltä se muurilla. Heaven. Hyvä läpisyöttö nyt Atletin linjan läpi, mutta kyllä siellä sen verran on, mistä on ollut puhetta tässä kesän aikana viimeistään. Samoasti on tyhjää tilaa Strawberry Areenan lehtereillä. Nyt on Unitedilla paikka sitten tasoitukseen, mutta ei saa Mbeumo puskettua tuota palloa kohti maalia. Takanurkasta menee ohi ottelu. Silloin täysin 90 Espanjaa vastaan. Tästä puskupaikka, onko se jälleen Eden Heaven? Ei taitaa olla Leni Joro tällä kertaa, joka puskee, mutta tulos on sama. Se tulee vähän korkeana, Dorvi jättää pallon Shawlle, Shaw laukaus ottaa kimmokkeen ja menee takanurkasta ohi. Manchester Unitedin 3. kulmapot. Sitten tulee Arne Ortizille seuraava paikka boksiin. Ja lipulle taidetaan pallo viedä nyt Manchester Unitedin päässä. Jalkapalloa pitäisi pelata ennen kaikkea valmentaa. Tästä mennään 11 metriin, Shia kentän pintaan ja Manchester United saa pilkulta mahdollisuuden tasoittaa tämän ottelun. Somossa videot pyörii, Mbeumo vauhtiin, pikkusteppaukset ja pallo maaliin. Se on 1-1 rankkarista Manchester Unitedille. Ja maalin tekijänä on Bryan Mbeumo. Brentfordista tutun BMW eli Bemari-kolmikon. Ruggeri vielä hyökkäyksessä mukana. Rodri Mendoza lähtee laukomaan ja Tom Heatonille torjunta päälle. Viime kaudella Leisi debutoi Valioliigassa, nyt tulee Atletico Madrid. Ja tuleeko vetopaikkaan saakka? Ei tule, Leni tilanteen, Ruggeri palloa vastaan. Sitten keskialueelta yritys, yli menee, ei pääse. Shia pääsee boksin sisälle, hakee omaa ratkaisuaan. Esquivel kuitenkin Ovela syöttö sinne boksin nurkalle, sieltä Iker Lukeen laukaus, mutta Tom Heaton näyttää, että torjuntahommat onnistuu erittäin Nyt pääsee United riistämään ja Jack Fletcher keskelle Mbeumo ja sinnehän se pallo sitten kimpoilee lopulta maaliin. Bryan Mbeumo ja toinen osuma tähän iltapäivään. Manchester United siirtyy 2-1 johtoon. 74 minuuttia kellossa seuraavaksi täyteen. Costa Xerxes. Mutta vääntää pallon itselleen, hakee takanurkalle, Mbeumolle jo paikkaa. Hueso. Pallo tulee boksiin, Mendoza kääntää keskelle, julmat ja takatolppaan osuu. Pallo peliin ja uusi keskitys boksiin. Pallo peliin ja uusi keskitys boksiin ja siitä puskuu etunurkan ohi. Arnau Zola oli tuo keskittäjä. Ja onko siellä